Morjesta vaan! Katsotaan lähtisikö tästä YouTube-uran ensimmäinen puhuttu video, ettei ole vaan pelkkää pantomiimiä ja videon kuvausta vaan, että mitä tapahtuu, niin pientä kerrontaakin. Elikkäs hommasin tosta 3 päivää sitten enduro-pyörän, Beta RR 250 kuutioinen niin enduro-pyörä ja pelittää varmaan mun crossiajelua myöskin ihan hyvin, niin nyt lähdin Orimattilaa täällä CC Cross Country radalle. Se kiertelee tässä tämän pienen parkkisalueen ympäri, niin ehkä noin 6 minuuttia on kierrosaika suunnilleen, niin lähdetään kiertämään se tosta ympäri. On varsin mutaisessa kunnossa kyllä nyt, mut kiertää se tosta noin, ei ehkä ihan niin vauhilla kuin jo hetki sitten, kun tässä oli vielä toinen ajaja, niin yksin ei ihan viitti tuolla täysiä vetää, jos vaikka kaatuu ja sattuukin jotain. Mut siitä laitetaan kamat kypärä päähän ja lähdetään kiertämään rataa, niin katsotaan miltä enduro näyttää. Aiempaa kokemustahan ei ole minkäänlaista, että tää oli ihan ensimmäinen päivä ja enduro vetäsy ja vähän eilen pikkasen pyörähallintaa kokeili vaan tuo kotimaisemissa, mutta tää on nyt ehkäpä noin 10. kierros. Sanotaan tätä reittiä. Täytyykin, ettei unohdu ne jalka laittaa tuohon kuminaruun. Noin, niin sitten vaan antaa se vapaalle ja käyntiin ja se on menoksi. Tästähän se lähtee jo.
No, siinä oli se kierros. Se meni ihan hyvin oikeastaan. Yhden kerran siellä oli vähän hakemista jossain mudassa, että vauhti pysähtyi, mutta semmoista. Odotetaan seuraavia mahdollisuuksia ja videoita, niin kiitos ja ensi kertaan.